Moikka! Mä oon Kerttu eli Matikka Pirkko. Mun valintakoevalmennus auttaa ammattikorkeakouluun hakevia AMK-valintakokeen matemaattiset taidot -osiossa. Tän videon kuvauksesta löydät muun muassa Matikka Pirkon ryhmävalmennuksen odotuslistan. Seuraava ryhmävalmennus alkaa elokuussa. Jos ryhmävalmennus kiinnostaa, niin siirryppä nyt sinne valmennuksen odotuslistalle. Saat sitä kautta tiedon sitten, kun ilmoittautuminen aukeaa. Se ei mene sulta sitten sivusuun. Katsotaan tällä videolla yhtä selittävää tekijää sille, miksi on niin paljon porukkaa, kenellä matikkatrauma on edennyt ihan identiteettiin asti. Sillä lailla, että arveluttaa tai pelottaa, että onks mussa itsessäni nyt jotain vikaa, kun tää matikka ei suju, että onks mä vaan jotenkin tyhmä, vai että onks mulla joku semmoinen ominaisuus, että mä vaan oon huono matikassa. Katsotaan tällaista kolmen selittävän tekijän yhdistelmää, jotka sitten sopivasti ikävästi toisiinsa yhdistyneenä tuottaa sen ikävän lopputuloksen, että matikkatrauma saattaa edetä ihan sinne asti, että mitä ajattelee itsestään, että kuka on. Tässä nyt nämä kolme asiaa, jotka katsotaan. Yksi liittyy siihen, minkälaista matikka on. Uudet matikka-asiat rakentuu aina edellisten opittujen varaan. Toinen liittyy siihen, että miten tällei perinteisesti matikkaa opetetaan, että miten se matikan opetus on tietynlaista, ja se sitten rajoittaa tietyllä tapaa sitä sen oppimista. Ja sitten katsotaan vielä yläasteaikaa, mikä sille on tyypillistä. Nämä kolme yhteenlaskettuna joskus voi poikia vähän huonoja lopputuloksia. No niin, mutta mennään näihin kolmeen asiaan. Ja ensimmäisenä matikka on sellaista, että aina uudet matikka-asiat, ne rakentuu edellisten opittujen varaan. Se on yhtenä elementtinä nyt täällä padassa. Eli ensimmäisenä pataan laitetaan sammakko, ja se on nyt se, että uudet matikka-asiat, niiden oppiminen perustuu sille, että sä oot oppinut sen edellisen matikka-asian. Eli mitä nyt tarkoitan tällä? Uudet matikka-asiat rakentuvat edellisten varaan. Eli aina kun sä haluat oppia jonkun uuden matikka-asian, niin se yleensä selitetään niiden edellisten matikka-asioiden avulla. Esimerkiksi vaikka koulussa, kun on opeteltu jakolaskua, se on nyt tällä portaalla, niin sitä on edeltänyt se, että sitä ennen on opeteltu kertolasku, ja sitten kertolaskun avulla on selitetty, että mitä on jakolasku. Ja ennen kuin on opeteltu kertolaskua, niin sitä ennen on opeteltu laskemaan pluslaskuja. Ja sitten yhteenlaskun avulla on selitetty se, että mitä on kertolasku. Ja nyt koko matikka rakentuu tällä tavalla, että se on vähän niin kuin tollainen portaikko, ja aina ne asiat, mitä sä nyt opit, ne toimii pohjana sille, että sä saat opittua niitä seuraavia asioita. Ja sitten taas kun sä oot sillä portaalla, niin niiden avulla sä ponnistat siitä seuraaviin uusiin asioihin. Tää on tämmönen matikan ominaisuus. Se menee tälleen järjestyksessä, vähän niin kuin portaat tai tikapuut. Ja se on nyt yksi syy, minkä takia helposti käy niin, että kun tippuu kärryiltä, niin sit jää sinne jonnekin tienposkeen. Et kun ne kärryt on mennyt riittävän pitkälti eteenpäin, niin sit ei enää saa niitä kiinni, koska puuttuu siitä välistä niin monta porrasta, et ei pysty jotain 2 metrin matkaa hyppäämään 30 sentin matkan pystyis. Että sen yhden portaan pystyisi menemään ja ehkä sillai hätätilassa jonkun 4-5 porrasta, jos ihan hirveästi hyppää. Mutta sitten kun se matka rupeaa olemaan jo metrejä, niin miten sieltä enää semmoiselta portaikolta ala-askelmalta hyppää jonnekin toiseen kerrokseen? Ei mitenkään. Eli tämä on tällainen matikan ominaisuus, joka osaltaan selittää sitä, että kun tiputaan kärryiltä, niin saatetaan olla sit tosi pitkään pois sieltä kärryiltä. Ja tämä ei ole sinänsä itsessään mitenkään huono tai väärä tai jotenkin surkea asia. Tämä on semmoinen neutraali ominaisuus, joka matikassa on. Ja jossain muissa opeteltavissa asioissa ei ole tätä, mutta tämä on hyvä ottaa huomioon siinä kohtaa, kun opetellaan matikkaa, että tarvii aina ne edelliset askelmat, että pääsee seuraavalle askelmalle. Eli tämä on nyt ensimmäinen sammakko, joka laitetaan tänne matikkatraumakeitokseen. Toinen, mitä laitetaan tänne keitokseen,
mikä voi poikia sitä, että matikkatrauma etenee ihan identiteettiin asti, on se, että kun koulussa näitä asioita yleensä opiskellaan, niin se perinteinen tapa oppia matikkaa on se, että opettaja aina johdattaa koko ryhmän tällei yhden tämmöisen askelman kerrallaan ylöspäin. Eli koko ryhmä saa livenä sen opetuksen, mitä tarvii, että päästään kertolaskusta jakolaskuun tai pluslaskusta kertolaskuun. Ja tässä käy vähän niin, että kun se matikan opetus on livenä ja koko ryhmä menee samaa tahtia, niin opettaja on silloin sen matikan opetuksen semmoinen pullonkaula. Se auttaa ihmisiä pääsemään yhdeltä portaalta toiselle, mutta sitten myös se ei valitettavasti pysty olemaan saatavilla sitten, kun joku tarttisi samaan aikaan, että sen pitäisi joku ihan eri porras selvittää, että se pääsisi sinne, missä ne muut on menossa. Eli tällaisessa vanhan liiton matikan opetuksessa se opetus etenee sillä tavalla, että koko ryhmä menee samaa tahtia ja opettaja livenä opettaa aina sen siirtymän yhdestä asiasta seuraavaan. Ja valitettavasti se just joskus aiheuttaa tätä, että kun joku tippuu kärryiltä, niin ei se välttämättä hyödy siitä, että sit se seuraa 2 vuoden päästä sitä matikan opetusta, vaikka kuinka intensiivisesti seuraa, koska sen on hankala oppia niitä asioita, kun siltä puuttuu ne edelliset asiat ja opetus etenee vaan sitä aina tiettyä porrasta siitä seuraavalle portaalle, eikä välttämättä sillä tasolla, että mitä itse tarttisi. Eli ensimmäinen sammakko meidän keitoksessa on tämä matikan luonne, että uudet matikka-asiat rakentuu edellisten varaan. Toinen osanen keitoksessa, sisilisko, on nyt se, että vanhan liiton matikan opetus, se on vähän semmoinen pullonkaula sille oppimiselle, että se opettaja ja koko ryhmän tahti on semmoinen, mikä rajoittaa sitten etenemistä. Eli perinteisesti matikkaa on aina opetettu niin, että opettaja on livenä paikalla, koko ryhmä menee samaa tahtia. Ja silloin siitä seuraa se, että jos vähän vaikka tippuu kärryiltä tai on hammaslääkärissä silloin, kun jotain opiskellaan, niin ei ole mahdollista palata taaksepäin. Että ei voi sellainen kelata sitä opettajaa, että voitko opettaa ne asiat silloin, kun mä olin pois. Tai jos vähän jotain menee ohi, keskittyminen herpaantuu, niin sitten se jo sanoo sen asian ja nyt se haihtuu jonnekin ilmaan se tieto tai opetus, että ei ole sellaista joustoa, että voisi saada opetusta siltä tasolta, missä on itse menossa, vaan se opetus on livenä ja se on just sillä portaalla menossa, missä se koko ryhmä on menossa ja sillä siisti. Muistan itse just tämmöisen yläasteella olin pois sellaisella tunnilla, missä käytiin sinikosin ja tangentti. Olin hammaslääkärissä ja siis en muista, että koskaan olisin ollut niin pihalla matikan tunnilla. Kyllä mä tiesin, että mä pystyn sen asian oppimaan, mutta oli ihan sellainen, mitä täällä on oikein tapahtunut sillä aikaa, kun mä oon ollut pois. Eli tämä vanhan liiton tämmöinen perinteinen tyypillinen matikan opetus, se rajoittaa oppimista, koska nytten koko ryhmä menee samaa tahtia ja pelkästään jo nämä 2 yhdessä tulee aika isoja haasteita, jos tippuu sieltä ryhmän kärryiltä. Että jos ryhmä on päässyt kovin paljon pidemmälle etenemään kuin missä on itse menossa, että itse on ihan eri tasolla, eri portaalla, ryhmä menee jossain muualla, niin tulee kyllä todella haastavaa siitä, että ikinä saisi enää sitä ryhmää kiinni. Eli meillä on nyt sammakko, on sisilisko ja sitten vielä laitetaan tähän noidan kattilaan pölypussi ja se on yläasteaika, jolloin moni meistä muutenkin miettii sitä, että kuka mä oikein oon. Että se on sitä aikaa, kun haetaan identiteettiä ja semmoista, kuka minä oon persoonana ja katsotaan, että missä mä oon hyvä, missä mä en ole hyvä ja minkälaisia mun kaverit on, mitä mun kaverit sanoo musta, mitä mun ympärillä olevat ihmiset sanoo musta ja haetaan sitä, että kuka mä oon. Okei, eli meillä on nyt tässä kattilassa uudet matikka-asiat rakentuu edellisten opittujen varaan. Sitten meillä on vanhan liiton matikan opetus ja vielä yläasteaika, jolloin ihminen muutenkin miettii, että kuka mä oikein oon. Ja hakee sitä siitä ympäristöstä ja haluaisi muodostaa semmoisen käsityksen itsestään.
Ja vielä tuohon yläasteaikaan liittyy se, että sehän on sitä aikaa, kun matikka vielä vaikeutuu merkittävästi sieltä, minkälaista se on ollut ala-asteella. Mikään näistä kolmesta ei itsessään ole jotenkin huono asia tai surkeata tai väärin tai näin. Se on ihan hyvä, että ihmiselle muodostuu identiteetti ja se on ihan hyvä, että on ollut matikan opetusta sellaista, mitä se on ollut ja on ihan neutraali asia sinänsä, että matikka on tämmöistä, että tarvitaan aina ne edellisetkin asiat, et voi oppia seuraavia. Mutta nyt valitettavasti, kun nämä kolme yhdistyy, nämä kolme kun oikein ikävästi yhdistyy ja hämmennetään sitä soppaa, niin tästä saadaan helposti se lopputulos, että tulee matikkatraumoja siitä, kun tipahtaa kärryiltä, sitten on siellä tienposkeessa ja sitten se etenee identiteettiin asti. Että yläasteen aikana saattaa muodostua semmoinen käsitys, että minä oon huono matikassa. Että se on vaan mun ominaisuus. Se on se, kuka mä olen. Tai voi olla ehkä vähän semmoinen kalvava pelko, että mä pelkään, että en kai mä ole tyhmä. Että ei kai nyt ole totta se, että mä vaan oon sellainen, että mä en voi tässä pärjätä. Eli täältä padasta nyt sitten rupeaa höyry nousemaan. Ja kyllä sieltä voi seurata paljon hyvääkin, mutta ikävimmillään sieltä seuraa just tätä, että tulee traumoja siitä, että kun tippu kärryiltä ja oli siellä tienposkessa, kaikki muut posotti eteenpäin. Ja sitten kun se oli just sitä aikaa, jolloin muodostetaan identiteettiä, niin tämä asia pääsee livahtamaan sinne omaan identiteettiin asti. Nyt jos huomaat, että sulle on ehkä käynyt vähän tällä tavalla, että tämä on saattanut olla siellä taustalla, että miksi sulle on muodostunut vaikka sellainen käsitys, että sä olisit huono matikassa, niin mulla on sulle muutama pohdiskelukysymys. Tietenkään välttämättä se siun tarina ei ole ihan just tämä, mutta sillai, tämä on nyt ehkä sellainen esimerkki, jonka avulla voit alkaa hahmotella ja vähän jäsennellä sitä, että missähän määrin vaikka siulla, jos on matikkatraumaa, missä määrin se ehkä selittyisi olosuhteilla ja mitkä ne on ehkä siun kohdalla olleet. Ja sitten myös miettii siltä kannalta, että okei, jos täällä taustalla onkin se, että matikka on tämän tyyppistä, että ne asiat pitää opetella järjestyksessä, että jos sä oot nyt tähtäämässä ammattikorkeakouluun, mitä jos nyt onkin niin, että se mitä sä tarvit on se, että se AMK-valintakoematikka on järjestyksessä. Että kun sä opettelet ne, niin oikeastaan ei sillä ole väliä, että on joku trauma yläasteelta, että mitä jos onkin niin, että sä vaan tarvit tämän portaikon, joka alkaa nollasta ja päätyy sinne valintakoematikan tasolle, ja se on sitten siinä. Että nyt ei tarviikaan ehkä jäädä ihan hirveästi vellomaan siihen, että miten se meni koulussa ja mitä muistoja sieltä on, että ehkä tästä kattilasta, kun tätä katsoo, niin mitä jos onkin niin, että se matikkatrauma on vähän päässyt luikertelemaan sinne identiteettiin, että se onkin epäolennaista, että keskeistä onkin se, että nyt kun sä rupeat opettelemaan valintakoetta varten matikkaa, niin oikeastaan se, mitä sä tarvit, on tuon selkeän jäsennellyn kokonaisuuden. Että se onkin siitä kiinni, että sä opit ne valintakoen matikat. Ja sitten kolmas pohdittava kysymys, jonka haluan jättää sulle, on se, että kuka sä oot, kun saksitaan se matikkatrauma irti sun identiteetistä? Et jos sä et olekaan huono matikassa, niin kuka sä oot? Eli semmoset pohdintakysymykset haluan vielä jättää sulle. Matikkapirkko opettaa matikkaa netin kautta. Minun valintakoevalmennus on nämä portaat sieltä nollatasolta AMK-valintakokeen matemaattiset taidot -osion tasolle. Matikkapirkon valmennuksessa kaikki perusopetus on videoilla, joita sä voit sitten kelata, hyppiä eteenpäin, katsoa moneen kertaan, pysäytellä, just sillä tavalla, kuin sä itse haluat. Eli sun on mahdollista liikkua siellä portaikolla ees taas. Sä voit palata niihin asioihin, jotka on käyty jo läpi. Sulla ei mene ohi jotain tärkeää, vaikka et pääsis livenä johonkin tiettyyn aikaan paikalle. Kaikki on siellä tallessa nauhoituksilla.
Matikkapirkon valmennuksessa on silti mahdollisuus kysyä opettajalta matikan kysymyksiä. Ja esimerkiksi ensi syksyn ryhmävalmennukseen sinne tulee valmennettaville viikoittainen ryhmäpuhelu, joka on varattu pelkästään valmennettavien sen viikon kysymyksille. Mä tykkään aika paljon siitä yhdistelmästä, että laitetaan kaikki perusopetus videoille. Meillä on se perusteellinen portaikko, jossa sitten opettaja poistuu, että se ei ole enää siinä pullonkaulana tai jonain semmoisena tiedonlähteenä, ja sitten siihen laitetaan päälle vielä mahdollisuus kysyä matikkakysymyksiä liveenä. Eli tässä Matikkapirkon valmennuksessa siellä on tuo keitoksesta tuttu vanha matikkasammakko, eli se, että ne tarvii opetella järjestyksessä ne valintakoematikat, mutta meillä on tämmöinen uuden liiton sisilisko, että jopa yksittäiset kotitehtävät, jotka on sitten ryhmävalmennuksessa, että tarvii aina palauttaa tiettyinä palautuspäivinä, niin jopa ne oikeat vastaukset on opetettu videoille, jotta sun ei tarvii jumittaa siellä, että kävisit jotenkin live-tahtia koko ryhmän kanssa samaan aikaan jonkun yksittäisen asian. Sä voit tulla valmennukseen matikkatraumojen kanssa tai ilman. Se ei ole nyt keskeistä, että millä tasolla sä oot tällä hetkellä matikassa, eikä edes se, että mikä sun matikkatausta on, että onko matikkatraumoja vai ei. Mutta se on tärkeää, että jos tuut valmennukseen, niin oot valmis yrittämään laskea niitä laskuja. Eli harjoittelemista kyllä tarvitaan tähän, jotta saadaan opeteltua ne valintakoematikat ja jotta saat sit myös valmennuksesta täyden oppimishyödyn irti. Matikkapirkon valmennuksen voi käydä yksityisopetuksessa ryhmän mukana tai itsenäisesti opiskellen. Seuraava ryhmävalmennus alkaa elokuussa. Jos olet siitä kiinnostunut, niin liity nyt valmennuksen odotuslistalle. Löydät sen linkin tämän videon kuvauksesta. Yksi muun valmennettavista kirjoittaa näin. Päätin osallistua Matikkapirkon valintakoevalmennukseen, sillä matematiikan laskemisesta oli kulunut jo niin monta vuotta, että tuskin olisin selvinnyt matemaattiset taidot -osiosta AMK-valintakokeessa. Pidin valmennuksessa siitä, että asiat kerrottiin rauhallisesti ja perusteellisesti. Koulussa opetus eteni mielestäni liian nopeasti, eikä asioita kerennyt silloin käsitellä tarkemmin ja ymmärrettävästi. Olen aina ollut huono matikassa, mutta nyt valmennuksen käytyäni pidin itseäni jopa hyvänä. AMK-valintakokeessa alkupaniikin jälkeen laskut muistui mieleen ja ne tuntui jopa osin helpoilta. Pisteitä ei tullut 20, mutta yli 17 pistettä oli omalle kohdalle menestyspisteet. Ilman tätä valmennusta en olisi päässyt matematiikasta läpi lainkaan. Pääsin opiskelemaan ammattikorkeaan valitsemaani alaa ensimmäisellä yrittämisellä. Oli hyvin sijoitetut rahat. Suosittelen Matikkapirkon valintakoen valmennusta todellakin jokaiselle, joka tarvitsee apua matematiikassa. Mietin, kun tämä valmennettava oli 48-vuotias nainen, että jos on 80-luvulla käynyt peruskoulua, niin kyllä siellä on varmasti tullut vastaan muutakin vanhan liiton opetusta ja asennetta, kuin vaan sitä, että opettaja on ollut matikan tunnilla matikkatiedon pullonkaulana. Siihen aikaan on saattanut olla aika paljon ehkä vaikka ulkoa opettelemista sen sijaan, että olisi painotettu asian ymmärtämistä. Tai voi olla, että on saattanut olla sen verran tiukka kurikin, että siinä ei ole ehkä uskaltanut jäädä hirveästi kyselemään epäselvistä asioista. Eli monenlaista keitosta voi olla meillä takanapäin, mutta elämä on edessä. Ja jos oot hakemassa nyt aikuisena ammattikorkeakouluun ja haluat revanssin matikan kanssa, niin Matikkapirkon valintakoevalmennus voisi olla siihen yksi aika hyvä vaihtoehto. Seuraava ryhmä aloittaa elokuussa. Jos oot siitä kiinnostunut, niin liity nyt odotuslistalle. Linkki löytyy tämän videon kuvauksesta. Kiitti, että katsoit tämän, ja nähdään seuraavalla videolla. Moikka!